Hei kaikki ja ruvetaan täältä taas sooloilemaan näiden MC-hommien parissa. All right, these drops are only accessible by seaplane. Products loaded up and ready to go when you are. 3 vesitasoa ja tästä näin lähdetään sitten ilmojen halki lentelemään. Kiitos paljon kun katsoit tämän videon loppuun. Muista tykätä videoista ja muista tilata lisää materiaalia. Kiitos paljon.